Kuvitellaan 10 Amazonia alkavaksi. Jos te epäilette, että teidän perheessänne tai vaikkapa kaveripiirissänne on huumeongelma, niin kannattaa katsoa tänä iltana Amazonia. Ja studiossa kaksi musliminaista kertomassa helsinkiläisestä arjestaan ja itse kiekkomestari Kristian Ruuttu lämmimässä sukkahousuvinkkejään. Niin, ja kaivakaapa matkaliput esiin, sillä tänä iltana tekin saatatte joutua tarkistuksen kohteeksi. Nyt on elokuu ja meistä näkee sen. 10 Amazonia lähtee tästä kertaheitolla liikkeelle. Laajentaa teidän monikulttuurista tajuntaanne suoraan tunnin verran. Tuo lisäksi koteihin ruusun punaa sekä maailman tapahtumia. Niin. Sydämellistä iltaa minunkin puolestani. Mitä kertoo Jaskan ja Unnan horoskooppi? Ja onko siihen uskomista? Se nähdään tänään täällä. Vakavia aiheita on muitakin luvassa kuin horoskoopit. Nimittäin, jos epäilette, että perhepiirissänne on mahdollisesti huumeongelmia tai kaveripiirissänne, niin teidän kannattaa kyllä todellakin pysyä kanavalla, sillä tänään iltana Amazonissa puhumme myöskin tästä vakavasta aiheesta. Ja toivottu aihe, eli islam, joka sekä vihastuttaa että punastuttaa ja ihastuttaa. Meillä on studiossa vieraana paikan päällä kaksi musliminaista kertomassa arjen iloistaan ja vihoistaan. Lisäksi näistä monikulttuurisista osastosta, nimittäin Düsseldorfissa lämmitään lujaa lauantaina ja jäällä on siellä joukkuet nimeltään Leningrad Cowboys ja Die Totenhosen, mistä on kyse siitä hetken päästä. Toivottavasti TLV-luvat on maksettu ja bussiliput Amazoniankin on hommattu ja kaikki on kunnossa, sillä tänä iltana voi olla, että joudumme hieman tarkistelemaan sitä, että löytyykö lippuja. Meillä on nimittäin täällä HKL:n tarkastaja, joka kertoo, että mitä tapahtuu, jos jätät matkasi maksamatta. Sitten niin, lupas vielä kertoa, että mitkä on parhaat selitykset matkalipun puuttumiselle. Eli pysykää kanavalla, näitä vinkkejä voitte varmaan käyttää sitä tulevaisuudessa itsekin. Puhepostinumero, pannaanpa näkyviin sieltä ylhäältä se. Sinne voi vieläkin soittaa ja kommentoida meitä ja meidän ohjelmaa. Ja nythän on niin, että meillä on enää kaksi lähetystä tämän jälkeen, mutta vieläkin voitte toivoa ehkä jotain pientä saata sinne rakoihin mahtumaan. Kirjeitä ei kannata enää lähettää, sillä nyt on niin, että Amazonian TV-lähetys on niin suosittu seuramatkakohde, että meillä on täysin tukossa niin kuin yleisö. Lennot on buukattu. Aivan oikein. Lennot on buukattu läheltä ja kaukaa. Ja sitten aluksi täytyy vielä sanoa, että kiitos tosiaan paljon siitä postimäärästä, mitä me ollaan saatu. Me ollaan tosi tyytyväisiä siitä, että olette ottanut todella aktiivisesti osaa tähän meidän lähetykseen. Ja mukava kuulla, että meillä on hirveän paljon faneja. Jos te niitä nimmareette oikeasti haluatte, niin pankaa postikortti, joka on tyhjä, oma nimenne ja postimerkki, niin me lähetetään Unnan kanssa sitten kauniit nimikirjoitukset teille. Ja vielä ennen kuin mä päästän Unnan vauhtiin, niin nyt mun täytyy luntata Ouluun terveisiä Heidille. Oulu väitti, että mä oon niin suuri stara, että mä en osaa lähettää enää terveisiä, mutta tulipahan sekin osoitettua paskapuheeksi. Hei hei, Unnalle! Seuraavaksi käsittelemme tätä, eli lätkää. Näin muistelee Mato Valtonen, Pietarinkadun Oilersin isähahmo. Ei se mitään helppoa hommaa ollut alussa. Suurin osa kundeista oli luistellut viimeksi kansakoulussa. Onneksi meillä oli hyvät mailat ja pysyttiin pystyssä ensimmäisessä treeneissä. Ja nyt tämä samainen bändi, tämä samainen kiekkojoukkue on saanut kasaan miljoonia markkoja hyvän tekeväisyyteen. Ensi lauantaina tämä kiekko lentää Düsseldorfissa muun muassa kulttibändi Die Totenhosenin kanssa. Te olette lähdössä mukaan Robby Nyman ja Kristian Ruuttu. Mistä tässä on kyse? No aika... Laitat sinä vai minä? Mä uskon, että aika pitkälti niin kyse lähti siitä, että Pietarinkadun Oilersin kanssa on monet vuodet kerätty hyvän tekeväisyyden rahaa lapsille ja muille. Ja muutama vuosi sitten me päätettiin, että mennään jonnekin muualle myös pelaamaan. Ja siitä tämä on 22 vuoden aikana tämä niin sanottu keskittyminen ja rakentelu tapahtunut ja nyt on huomenna lähtö. Eli mitä siellä tapahtuu? Siellä on sellainen Nokian järjestämäni lätkämatsia, missä lahjoitetaan sellainen lähemmäs 600 000 niin nuoriso
jääkiekkotyöhön ja sairaaloiden hyvän tekeväisyyteen. Ja vastassa on DEG, eli se on Düsseldorfilainen, niin moninkertainen Saksan lätkämestari. Ja se on vahvistettu tällä Die Totenhosen tällaisella kulttibändillä siellä. Cowboys pelaa niitä vastaan ja meillä on sitten muutama NHL-vahvistus. Eli mainitsin nimeltä. No, Krisu lähtee mukaan. Tämä herra tässä vieressä ja Kurri, Selänne, Tikkanen, Haagman, Koivu, Jere Lehtinen, Lumme, kaikki. Muistialkopätkiä jo tässä vaiheessa. Kristian, mä tiedän, että sun palkkatilillä tulee aina palkkeeksi aivan hervoton summa rahaa. Esimerkiksi Selänne tienaa 15 kertaa enemmän kuin Martti Ahtisaari. Voisiko nyt näin jalosti ajatella, että kun saa tollaisia palkkasummia, että sitä tulee niin jalosydämiseksi ja hyväksi ihmiseksi, eikä suinkaan kitsaaksi jakamaan muille, että lähtee tämmöisiin hyväntekeväisyysotteluihin, ettei ota päähän lähteä töihin vapaa-ajalla? Ei, siis tämä on ollut todella meille monille meidän pelaajille. Me ollaan suunnilleen 3 vuotta tehty aina kauden aluksi. Aina elokuussa pelattu tämmöinen hyvän tekeväisyysottelu Pietarikan Oilersin nimellä. Nyt se on vaihdettu Leningradin Cowboysin nimellä, koska siinä on enemmän imua Saksassa. Ja tämä on meillä kumminkin kavereille semmoinen tapaamishetki ja hauska saumalla yhdessä viettää viimeiset päivät Suomessa ja niin poispäin. Ja se kumminkin se menee todella hyvään tarkoitukseen, että menee 3 paikkaa, minne menee DEG:n juniorityölle, yksi osa, suurempi osa menee, rahoista menee lapsille, jotka ovat pahoinpideltä vanhempien puolelta ja muistaakseni 3. osa oli pakolaisten koulu, että saa 1 lukuvuoden vielä lisää. Eli kumminkin on kumminkin idea takana ja tietenkin, että me ollaan se ilta yhdessä ja sitä matka yhdessä, niin se on meille myös hauskaa. Että se ei ole mitään semmoista kysymystä, että tämä on niin kuin raskasta ja vaativaa. Tämä on todella kiva reissu. Mistä suomalaiset pääsee sitten nauttimaan tästä ottelusta? Se on kuitenkin kaukana Düsseldorfissa ja lentoliput on kalliita. No tuossa tulee 28. päivä, niin 3. tulee Leningrad Cowboys on Ice, sain 1/2 tunnin kooste. Sitten ne, joilla näkyy toi Music TV ja tällaisia, niin siellä on nämä kaikki kuvaamassa sitä juttuja. Tämä on melkoinen mediatapahtuma Euroopassa. Sinne on 172 toimittajaa nyt ilmoittautunut. Tästä irtoaa nyt reilu 500 000. Te olette Oilersissa monenlaiseen tarkoitukseen kerännyt rahaa. Onko teille jo selvinnyt, mitkä on hyväntekeväisyyden trendit, eli mihin tarkoitukseen irtoaa rahaa ja mihin ei? No lapset, ne on nyt sellaiset kuin veto niin kuin yleisö, että ne on vähän niin kuin mukana sitten, jos ne on lahjoittamassa jotain. Sitten on nämä sotaveteraanit, tietysti niillä on joskus 75-vuotis itsenäisyysjuhlavuonna. Mihin Oilers ei lähde pelaamaan tai mitä tarkoitusta varten? Mihin ei ole uskoa tällä hetkellä, että raha irtoaa? Ei ole tullut sillä vastaan, mikä niin paha, mutta aina niin kauan kuin on valinnan vapaus, niin valitaan itse, mihin mennään. Mikäs, sulla on nyt auki sopimustilanne tällä hetkellä. Mikä se tilanne tarkalleen sanoen on? Tarkalleen sanoen on se, että tavallaan mä oon tehnyt agenttini kanssa selväksi, että ensi viikon perjantai asti pitäisi jotain saada valmiiksi tai tälläkään miettii muita asioita. Et parhaillaan on neuvottelut meneillään. Ja kenen kanssa? No niitä on muutama, niin sanotusti free agent, eli mä pystyn neuvottelemaan kenen kanssa tahansa tällä hetkellä. Mutta vuoden alusta, kun kausi päättyi, me selvästi tehtiin, että me katsellaan ihan rauhassa ja otetaan tilanne rauhassa, mutta jatketaan samaan vanhaan malliin ja katsotaan, mikä on se paras vaihtoehto sillä hetkellä. Pietarikadun Oilersilla on paras tarjous tähän mennessä. Siihen saakka, perjantaihin saakka voi lätkeä vaikka ilmaiseksi. Kyllä, ja voi lätkiä vaikka loppuelämässä ilmaiseksi. Se on raha, joka tavallaan niin kuin motivoi. Kristian Ruutun suosittu sukkahousuvinkki tulee seuraavaksi. Ole hyvä ja nouse ylös, mä irrotan näistä. Se on Robinin. Ei, se oli kyllä Kristian, joka lupasi tehdä. Mä voin ohjata tän, niin. Eli ota se, pidä sukkahousuvinkkiä. Tämä on ihan nyt. Elikkä, tästä lähtee nyt niinku kiekko tonne pussiin. Joo. Sit arvaa mitä. Hei, onko sä pelaat? Näin mä pelaan. Ei poikaan saa vielä mailaa pitää. Sitten tää tähän kiieksi. Jee.
Ja tää on muuten siis ehdoton voittovinkki, miten te vedätte sen Düsseldorfissa pesän kotiin. Eli kiekko ei karkaa. Voit sä nyt näyttää? Kiekko ei karkaa, no se karkaa muut. Äläkä tänne. Pysyy varmasti ja siitä sit suoraan vaan maalia kohti ja siellä on. Siinä oli ruutuun kuuluisa lämäri.